Okei, sitten vaan voidaan ottaa Raamatut esille jokainen siitä ja avata se ensimmäisen Timoteuskirjeen 3. luvusta. Tällainen yksi jae tässä tuli mieleen. Ensimmäisen Timoteuskirjeen 3. luku ja jae 15. Tai luetaan jakeesta 14. 14, 15, 16 jo. Kirjoitan tämän sinulle, vaikka toivon pian pääseväni luoksesi. Jos kuitenkin viivyn, saat tästä tietää, miten tulee käyttäytyä Jumalan huoneessa, joka on elävän Jumalan seurakunta, totuuden pylväs ja perustus. Tunnustetusti suuri on jumalisuuden salaisuus. Hän ilmestyi lihassa, hänet osoitettiin vanhurskaaksi hengessä, hän näyttäytyi enkeleille, häntä julistettiin pakanoiden keskuudessa, häneen uskottiin maailmassa, hänet otettiin ylös kirkkauteen. Tässä on heti tässä 14. jakeessa semmoinen ajatus, joka pitää tarkentaa tästä saman ensimmäisen Timoteuskirjeen 1. luvun jakeesta 3, että päästään sinne mukaan, missä tämä tilanne on ja mitä tässä kaikkea sitten tahdotaan meille tänä päivänä sanoa. Makedoniaan lähtiessäni kehotin sinua jäämään Efesokseen, jotta kieltäisit eräitä opettamasta toisin kuin me, ja puuttumasta taruihin ja loputtomiin sukuluetteloihin. Ne aiheuttavat pikemmin turhia kiistoja kuin edistävät Jumalan armotaloutta, joka perustuu uskoon. Käskymme päämääränä on rakkaus, joka tulee puhtaasta sydämestä, hyvästä omasta tunnosta ja vilpittömästä uskosta. Muutamat ovat eksyneet niistä pois ja poikenneet joutaviin jaaritteluihin. Tässä on niin tämän Timoteuskirjan tavallaan sellainen yksi ydinsanoma, että sen tähden tämä 3. luvun jae 14, kun Paavali sai sydämelleen Jumalan pyhässä hengessä kirjoittaa Efeson kaupungissa olevalle Timoteukselle, nuorelle palvelijalleen, niin kuin tässä 3. jakeessa sanottiin, että jätin sinut Efesokseen. Ja minkä tähden? Että muistuttaisit Timoteus kaikille siellä Efeson kaupungissa uskossa oleville, että käskymme päämäärä on Jumalan rakkaus, Jumalan hyvyys, Jumalan kaikkea. Se on meidän käskymme päämäärä, että kaikkien uskovien sydämet tulevat oikean suhteeseen Jeesuksen ja ristintyön kanssa. Ja tämä, että rakkaus, joka tulee puhtaasta sydämestä. Ei mikä tahansa semmoinen mieltymys ja pidän sinusta ja mikä sellainen, vaan todellinen oikea rakkaus, jonka vain Jumala voi ihmisen sydämeen antaa. Ja se tulee puhtaasta sydämestä ja hyvästä omasta tunnosta. Mä näen aina näitä, kun Timoteuskirjattakin lukee ja muita Paavalin kirjeitä, että kun ne on kehotuksia meille. Aina pitää osoittaa niin, että tämä on minulle opetus. Ja tässäkin sanotaan, että sen tulee, Jumalan rakkauden ja koko toiminnan tulee lähteä puhtaasta omasta tunnosta. Hyvä omatunto, joka on puhdistettu karitsan verellä, että Jeesuksen Kristuksen pelastustyö on saanut tulla siihen asemaan ihmisen elämässä, missä sen tulee olla. Että on puhdas sydän, loukkaamaton omatunto, vilpitön usko Jumalan edessä, niin kuin tässä sanotaan jakeessa 5. Ja sitten paheksutaan tässä, Jumala aina paheksuu tätä, niin kuin 6. ja sanot, muutamat ovat eksyneet niistä pois ja poikenneet kaikkiin sivuasioihin. Sitten kun mennään takaisin siihen 1 Timoteus 3:15, että tämä on siis tämän kirjeen tarkoitus innostaa Timoteusta, joka Efesoksessa toimii Jumalan valtakunnan työssä, toimimaan näin ja sen tuloksena, että hänen työnsä tulos on selvästi edessä, että miten tulee toimia, miten tulee edä
Jumalan huoneessa. Ja silloin ymmärrettiin hyvin tämä asia, että Jumala ei asu käsin tehdyissä huoneissa. Ja sitten sanottiin siihen vastapainoksi, vai ettekö tiedä, että te olette Jumalan huone. Me olemme Jumalan huone, niin kuin tässä sanotaan, että miten tulee käyttäytyä Jumalan huoneessa, joka on elävän Jumalan seurakunta. Seurakunta on Jumalan huone. Eli uskossa Jeesukseen olevat ihmiset ovat hänen huoneensa, koska Jumalan henki asuu meissä. Me olemme hänen seurakuntansa. Ja sitten tässä on sellainen vaikea asia, mitä ei voi soveltaa yhteenkään kirkkoon, eikä yhteenkään uskon suuntaan, minkä ihmiset ovat perustaneet. Tässä jakeessa 15 sanotaan siinä lopussa, että seurakunta on totuuden pylväs ja perustus. Voisiko sanoa, että kirkko tuolla on totuuden pylväs ja perustus? Jokainen tietää, että hyvin kaukana siitä. Mutta seurakunta on asetettu Jumalan suunnitelmassa olemaan täällä pimeässä synnin maailmassa sellainen valoa loistava majakka ja lampun jalka, joka palaa Jumalan tulta, joka on ristin kautta sitten ansaittu meille ristintyön kautta, niin totuuden pylväs ja perustus. Galatalaiskirjeen toisessa luvussa sanotaan, kuinka Jaakob ja Pietari ja Johannes, heitä pidettiin pylväinä. He oli seurakunnan rakenteita ja seurakunnan opetuksia ja kaikkea sen toimintaa ylläpitäviä uskovia silloin, pylväitä. Niin seurakunta on jokaisen yksilön jäsenen kohdalta sellainen pylväs tulee olla, joka pitää kiinni Jumalan sanasta. Me kaikki olemme niitä pylväitä. Meidät on tarkoitettu pylväiksi, ettei mikään pääse romahtamaan. Ja tämä on niin hieno sana, kun ymmärtää, mikä on seurakunta. Tässäkin on sana eklesia, niin kuin yleisesti, tämä 15 ja yleisesti aina siinä on kreikan kielen sana eklesia, joka merkitsee seurakunta, ulos kutsutut. Niin mä lisäisin sen Raamatun perusteella semmoisen ajatuksen siihen, että eklesia on ihmisten temppeleistä ulos kutsuttu joukko. Temppeleistä ulos kutsuttu Jumalan joukko. Ja se on totuuden pylväs ja perustus pitämässä esillä ja kannattelemassa ja tukemassa sitä Jumalan totuutta, minkä hän on alun perin ihmisille antanut. Kun Jeesus itse perusti seurakunnan, niin se oli jo silloin valmis hänen mielessään, mutta sitten kun ihmisiä alkoi tulla lisää siihen, niin ihmiset sekoittivat sitä usein. Kuitenkin Jumalan tahto on aina pysynyt samana. Jumalan tahto ei ole muuttunut, vaikka kuinka paljon ihmiset olisivat sitä rikkoneet ja tehneet toisin, tehneet väärin ja opettaneet vastoin Raamattua. Jumalan totuus pysyy aina. Se on juuri seurakunnassa tulee olla tämän mieli, että totuuden pylväs ja perustus, se on semmoinen tekijä, joka ei koskaan romahda. Vaikka tänne tulisi tähän meidän keskuuteen joku, joka opettaa täysin päättömiä asioita, niin ei se ole seurakunnan opetus. Meillä on täällä sanottu, meillä on seurakunnan opetus. Se, mikä on Raamatussa, on meidän opetuksemme. Ja se ei muutu siitä, jos täällä vaikka minä alkaisin puhumaan tässä ihan puppua ja päättömiä, niin ei muutu miksikään. Se on sama kuin aina se on Raamatussa ollut. Kiitos Jumalalle jo. Ja kaikki hyvä alkaa aina rukouksesta, kun meillä uskovilla on rukouksen henki, rukouksen mieli ja me tahdomme hoitaa asioita Jumalan kanssa. Ja luetaan sieltä Jeremian kirjasta, Jeremia profeetasta. Niin. Jeremia 23. Joo, eipä meitä ole paljon täällä ihmisiä, mutta mulla on siihen yksi hyvä ratkaisu. Varmasti pätevä ratkaisu, kuulee, että kun on vähän ihmisiä, niin me saadaan kokouspaikka aivan täyteen, kun hommataan puolet pienempi kokouspaikka. Silloin se on aina täynnä.
En tiedä, jos niin tehdään. Ehkä on parempi odottaa, että saadaan paikka täyteen totuuden pylväitä ja perustuksia, niitä ihmisiä ja asioita. Joo, niin Jeremia luku 23. Nämä vanhan liiton profeetat joskus tuovat niin jämerästi esille Jumalan sanaa, että uuden liiton sanoma joidenkin asioiden kohdalla aivan kuin kalpenee. Jumalan sana opettaa semmoista kaunista uudessa liitossa vai tätä, että kuinka Jumala on rakkaus ja hyvyys ja eikä siinä mitään. Nehän se on totuus, mutta vanhan liiton profeetat joskus julisti niin, että varmaan ihmiset vapisi silloin ihan, että Jumalan profeetta sanoo niin. Ja tässä on tämä jae 21 ja 22. Jeremia sen aikaista, vanhan liiton aikaista Jumalan seurakuntaa siellä opettaa ja neuvoo ja ohjaa seurakuntaa oikealle tielle. Ja tämä pätee myös meille uuden liiton uskoville juuri samassa mielessä ja asenteella, mitä se tässä on. Ja 21 ja 22. Profeetta siis sanoo, että Jumala opettaa, minä en ole lähettänyt noita profeettoja, mutta silti he juoksevat. Minä en ole puhunut heille, mutta silti he profeetoivat. Jos he olisivat olleet mukana minun neuvottelussani, he julistaisivat minun sanani kansalleni ja saisivat sen palaamaan pahalta tieltään ja pahoista teoistaan. Tässä on opetus juuri tämä, kun sanoin, että rukouksesta alkaa kaikki hyvä. Että me voimme viipyä vilpittömässä rukouksessa Jumalan edessä ja huolehtia, että meillä on puhdas sydän ja loukkaamaton omatunto Jumalan ja ihmisten edessä ja että meillä on aina oikea suhde Jeesukseen. Kun me teemme väärin ja löydämme itsemme kompastuneina, niin että aina on se mieli, Jeesus, anna mulle anteeksi. Jeesus, armahda ja anna anteeksi ja puhdista minut ja johdata, että tämä ja tämä asia poistetaan minun elämästä, ettei se enää aiheuta minun elämässä semmoista mitään, mikä on Jumalan tahdon vastaista. Ja tässä sanotaan, jos he viipyvät uskovat Jumalan neuvottelussa, eli rukouksessa. Tämä Jumalan neuvottelussa viipyminen, se on enemmän kuin sellainen, mitä Uuden liiton näissä kirkkokunnissa on semmoisia muotomenorukouksia, että on jotain paperille kirjoitettua, se luetaan siitä, lukekaamme Isä meidän rukous ja sitten luetaan, mutta ei ole rukoiltu ollenkaan. On luettu rukous, mutta ei ole rukoiltu. Rukous ja rukouksen lukeminen on eri asioita. Että kun me rukoilemme, se tarkoittaa sitä, että me seisomme Herran neuvottelussa. Olemme Herran neuvottelussa oikealla asenteella, että nyt Jumala, minä haluan, että todellakin Jumalan vaikutus, voima ja kaikki Jumalan hyvyys niin tekee työtä minussa, että poistetaan se juurineen, mikä ei ole Jumalan tahto. Kun Jeesus sanoi Matteus 15. luvun jae 13 tämän kuuluisen sanan, että jokainen istutus, jota ei minun taivaallinen isäni ole istuttanut, on juurineen revittävä pois. Tämmöisellä asenteella Herran neuvotteluun voi hän vastaa mielellään ja hän auttaa siinä, että pääsemme siihen. Ja sitten tässä on myös lupaus, että he julistaisivat minun sanani kansalleni. Kun ollaan Herran neuvottelussa, me saadaan sitten julistaa sitä, mikä tulee Jumalan sydämeltä, mitä Jumala tahtoo sanoa meille kaikille. Puhdistaudu, puhdistaudu, pistä pois se, mikä ei kelpaa Jumalalle. Ja kun me sitten sanomme Raamatun sanoilla vielä näitä sanoja, niin Jumalan pyhä henki puhuu ihmisille. Se ei ole vain niin, että täältä joku möreällä äänellään puhuu, vaan Jumalan pyhä henki puhuu siinä mukana ja opettaa neuvoo sillä tavalla, että jokainen, joka kuulee Jumalan sanan, mikä on sieltä tullut, kun on neuvottelussa oltu Herran kanssa ja julistaa sen, niin
siinä on sellainen vaikutus aina, että kuulija saa tuntea, voi noin minä tahdon tehdä. Pyhä Henki tekee semmoisen vaikutuksen aina, Pyhä Henki ei lyö. Pyhä Henki ei ota semmoinen, että Raamattu käteen ja pamautellaan päähän, vaan että se Jumalan sana on lääke, se parantaa. Se parantaa meidän koko sisimmän elämämme, että nyt me tahdomme tehdä näin. Jumala vaikuttaa meissä tahtomisen ja tekemisen, että hänen hyvä tahtonsa tapahtuisi. Joo, ja kiitos Herralle. Rukous on se kaiken lähtökohta. Joo, niin mennään sitten sinne pari sivua eteenpäin. Jeremian kirja luku 29. Kun tämä aihe on tämä 1 Timoteus 3:15, että tosiaan mitä Jumala tahtoo antaa seurakunnalle nyt lopun aikana. Hän tahtoo parantaa sen siihen. Hän parantaa kaikki seurakunnan vammat. Hän korjaa ja hän poistaa kompastuskiveet kansansa tieltä. Hän tahtoo johdattaa siihen suoraan ja selvään suuntaan, mikä on kotitie, ristinkaitatie, jolta on kompastuskivet poistettu. Ja kun me tahdomme sellaisen sanoman Jumalalta ottaa vastaan, niin silloin kaikki menee hyvin. Ja näin tapahtuu nyt lopun aikana. Nyt on siis lopun aika. Me elämme sitä aikaa. Jumala tahtoo, että koko hänen seurakuntansa kaikkialla yksilöjäsenten kanssa tulee sisälle siihen, että ymmärtää ja tiedostaa, me olemme totuuden pylväs ja perustus. Jumalan sanan totuuden ylläpitäjiä ja kutsuttu siihen, jokainen meistä. Joo, ja niin tämä yksi asia, tämä jäi 7 tästä Jeremia 29 luvusta, jäi 7. Tavoitelkaa sen kaupungin parasta, johon minä olen teidät siirtänyt, ja rukoilkaa sen puolesta Herraa, sillä sen hyvinvointi koituu teidänkin parhaaksenne. Ja tämä on sellainen, kun nyt on taas nämä vaalien aika. Valitaan semmoisia päättäjiä, jotka Turunkin parasta muka toivovat, ja ehkä jotkut toivovatkin tosissaan oikein, mutta tämä ei ole poliittinen lausunto. Tämä oli Paapelin orjuudessa elävän Jumalan kansan keskelle profeetan sanoma, että tavoitelkaa siellä ollessanne sen kaupungin menestystä. Menestys on aina Jumalan mielestä sitä, että ihmisten suhteet Jumalaan korjataan. Silloin on menestynyt, kun on sovinnossa Jumalan kanssa. Semmoinen ihminen on aina menestynyt. Tiedätkö minkä perusteella? Kun Psalmi 23 sanoo, Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Ei mitään puutu. Kiitos Jumalalle. Se on menestystä, että on Herran kanssa kaikki kunnossa. Ja tahdomme pitää huolta toinen toisistamme, että kaikilla on kaikki hyvin. Ja voimme rukouksessa seisoa Herran neuvottelussa. Kun me näemme, että jollakin ei ihan ole kaikki hyvin, niin me Herran neuvottelussa puhumme, Jumalan kanssa puhumme tästä, että se sisar ja se veli, jolla ei ole kaikki nyt kunnossa, että Herra auta nyt, valtaa hänet niin kokonaan, että kaikki se poistuu, mikä ei ole hyvää. Se on esirukouksesta tärkein asia juuri. Ja niin kuin tiedetään sitten kaikki semmoinen, että politiikka ei kuulu seurakuntaan. Että tämä se ei tarkoita sitä, että lähtekää mukaan politiikkaan ja hoitakaa kaupunginne parasta, vaan tämä kaikki Raamatun opetukset ovat aina keskeisesti menevät hengelliseen puoleen. Ja kyllä me toivomme tietenkin täällä turkulaisinakin, toivomme sitä, että Turussa kaikki voisi olla hyvin, myös noin ulkoisesti kaikki, että siellä tehdään sellaisia päätöksiä sitten kunnanvaltuustossa, mitkä koskevat Jumalan mielen mukaan aina kaikista heikoimpia ja kärsivässä asemassa olevia, että sellaiset aina huomioida. Sellainen on hyvä poliitikko, joka
osaa mennä sille tasolle, että me tahdomme tehdä kaikki päätökset niin, että kaikilla täällä on hyvä kaikki. Niin sitä menestystä mekin rukoilemme, koska seurakunnan toimiala totuuden pylväänä perustana on se, että me noudatamme lähetyskäskyä ennen kaikkea, kun Jeesus antoi lähetyskäskyn. Menkää ja tehkää kaikki kansat minun opetuslapsikseni. Opetuslapseksi tekeminen, se, että me kaikki olemme Jeesuksen Kristuksen opetuslapsia. Se on se seurakunnan tarkoitus. Menemme tuolta kadulta hakemaan niitä vaikka poliitikkoja tänne ja autamme heitä löytämään Jeesuksen elämänsä ja syntien anteeksi antamuksen. Tulemaan siihen, mitä hebrealaiskirja 8. luvun loppu ja kesä sanotaan, että minä annan anteeksi heidän syntiinsä, enkä enää muista heidän vääryyksiänsä. Se on niin ihmeellinen anteeksi antamus, kun Jumala antaa anteeksi, että hän myös unohtaa sitten. Jumala ei ole sellainen kuin ihmiset usein, että se teki mulle niin ja niin väärin. Kyllä mä annan anteeksi, mutta en unohda. Jumala unohtaa kaikki meidän väärin tekemisemme. Hän pyyhkii ne pois niin kuin niitä ei olisi koskaan ollut. Ja sitten kun on se vielä uskoville, tämän elämän jälkeen sanotaan uskossa oleville, että kaikkien meidän pitää ilmestynä Kristuksen tuomioistuimen eteen. Että kukin saisi, mitä hän ruumiissa ollessaan on tehnyt, joko hyvää tai pahaa. Kaikki ilmestymme Kristuksen tuomioistuimen eteen, niin siellä voi vielä olla sitten jotain sellaista, mitä Johanneksen kirjassakin opetetaan meille, että on syntejä, jotka eivät ole kuolemaksi. Ja on syntejä, jotka on kuolemaksi. Mutta niin, on semmoisia jotain syntejä, mitkä on jäänyt jostain syystä huomaamatta uskovilla ja pääsee kuolemaan, että on joku semmoinen, niin siitä joutuu jonkinlaisen tilin tekemään Herran edessä sitten, vielä siellä ajan rajan toisella puolella. Mutta nämä synnit, mitä täällä katuen tunnustamme, että voi Herra, minä tein väärin, anna anteeksi. Ja katuen pyytää anteeksi, niin Jeesuksen Kristuksen sovintoveri puhdistaa kaiken sen synnin. Ja sitä ei koskaan Jumala enää muista. Se on ikuisiksi ajoiksi poissa. Se ei tule enää koskaan esille missään. Sen tähden on hyvä ennen nukkumaanmenoa aina puhdistautua ja pyytää anteeksi kaikki. Anna anteeksi minun salaisetkin syntini. Silloin on hyvä puhtaalla omalla tunnolla vaeltaa Jumalan edessä. Joo, ja eikä nämä, kun tässä sanotaan tavoitelkaa sen kaupungin parasta. Tämä on varmasti näillä uskovilla ehdokkailla mielessä joskus, että tämän perusteella he sitten toimii politiikassa. Ehkä on sitten hyvä, jos Jumala johdattaa jonkun sinne, niin Jumala siunatkoon sitten runsaasti, että he saavat aikaa, mitä pitää saada. Niin kuin Turussa kyllä oli yksi hyvä kunnanvaltuutettu naisihminen aikanaan, olikohan 80-luvulla, joka sieltä kaupunginvaltuuston puhujan paikalta sieltä meni ja sanoi koko valtuustolle, että anna elämäsi Jeesukselle. Hän oli uskossa. Hänet kyllä lähes naurettiin sieltä, mutta hän teki hyvää työtä siellä muillakin alueilla kyllä. Mutta oli elävässä uskossa ja tunnustava uskova. Joo, kiitos Jumalalle. Joo, mennään sitten seuraava kohtaa sinne Pietarin kirjeeseen. Joo, monenlaista on seurakunnalla. Kun me olemme totuuden pylväs ja perustus, niin monenlaisia asioita tulee seurakuntaan ja meille uskoville käsiteltäväksi. Sitten kun on tämä, mikä on seurakunnan toimiala, että me teemme opetuslapsia, autamme ihmisiä tulemaan Jeesuksen opetuslapsiksi, ei meidän opetuslapsiksemme. Että Jeesus saa tulla siihen, että he oppivat, jokainen uskova oppi olemaan Jumalan neuvottelussa ja tekemään joka päivä tiliä elämästään ja elämään yhdessä Jeesuksen kanssa. Siihen me tahdomme auttaa. Silloin ihminen tulee Jeesuksen opetuslapseksi. Se on mahtava asia.
Joo, ja tulee myös semmoinen, kun joku naisihminen joskus oli seurakunnassa mennyt tuolla, kuulin semmoisen joskus, mikä oli aika hieno asia. Hän oli mennyt, hänellä oli, oliko se niin, että hänellä oli 11 lasta, naisihminen. Ja hän meni sieltä seurakunnan vanhemmistolta sitten sanomaan, että nyt hän on saanut rukouksessa, hän on Jumalalta saanut tehtävä, että hän alkaa saarnaamaan. Niin vanhimmisto oli hienosti vastannut sitten siihen, että no se on varmasti Jumalalta, koska Jumala on antanut sinulle jo seurakunnankin valmiiksi. Että se 11 lasta on sinun opetat heitä ja neuvot heitä loppuelämäsi. Ihan hyvä vastaus. Joo, et ei kaikki tehtävätkään, kun me teemme Jumalan työtä, niin siinäkin on aina pysyttävä Herran neuvottelussa, rukouksessa, että voi kuulla Jumalan ääntä, niin sitten saa myös aikaan sillä tehtävällä jotain. Tuloksia syntyy. Joo, niin luetaan tästä toisen Pietarin kirjeen 2. luvusta. Sopiva sana meille myös, kun haluamme tähän palautua, mikä on meille suunniteltu tarkoitus. Joo, toisen Pietarin kirjeen 1. luku toinen luku ja 1. jae. Israelin kansan keskuudessa esiintyi kuitenkin myös vääriä profeettoja. Samoin on teidänkin joukossanne oleva vääriä opettajia, jotka kuljettavat keskuuteenne salaturmiollisia harhaoppeja, kieltävätpä Herrankin, joka on ostanut heidät, ja tuottavat itselleen äkillisen tuhon. Moni lähtee seuraamaan heidän irstauksiaan, ja heidän takiaan totuuden tie tulee häväistyksi. Ahneudessaan he valheellisin sanoin pyrkivät hyötymään teistä, mutta heille muinoin langetettu tuomio on yhä voimassa. Heidän tuhonsa ei torku. Niin, että semmoisia, niitä vaikeimpia seurakunnan tehtäviä huolehtia aina seurakunnan puhtaudesta, että meidän keskuuteemme ei pääse semmoisia turmiollisia asioita, mitään. Muun muassa tämmöinen, kun tässä sanotaan, ahneudessa he pyrkivät saamaan uskovista hyötyä. Heillä on ahneus ja siinä on 14 jaiset jo sanoo myös siinä samassa luvussa. Heidän silmänsä ovat täynnä aviorikosta, eivätkä he saa synnistä kyllikseen. He viettelevät horjuvia sieluja. Heillä on ahneuteen harjaantunut sydän. Noilla kirouksen lapsilla. He ovat hylänneet suoran tien. Eksyneet ja seuranneet Bileamin Peorin pojan tietä, hänen, joka rakasti vääryyden palkkaa. Siinä tullaan niin kuin semmoisen kuin raha-asiaan myöskin, että ahneuteen harjaantunut sydän haluaa rahaa. Mä tiedän, semmoisia saarnaajia on ollut Turussakin, joita olen kuunnellut aikanaan nuorena uskovina, jotka sitten vielä saivat mainetta sille, että se pitää hyviä kolehtisaarnoja. Ahneuteen harjaantunut sydän kerää kolehtia ja sitten pistää ne omin taskuihin. Olipa hyvä kokous. Eikö se ole aika julmaa semmoista? Niitä on aina ollut, jotka luulevat, että heillä on oikeus ottaa Jumalan työhön uhrattuja varoja itselleen muun muassa. Herra varjelkoon sellaiselta. Mennään takaisin vielä käymään siinä 1. Timoteuskirjeen 3. luvussa. Joo, kiitos Herralle. Siinä on tämä 16 jae vielä. 1 Timoteus 3.16. Tunnustetusti suuri on jumalisuuden salaisuus. Hän ilmestyi lihassa, hänet osoitettiin vanhurskaaksi hengessä. Hän näyttäytyi enkeleille, häntä julistettiin pakanoiden keskuudessa, häneen uskottiin maailmassa, hänet otettiin ylös kirkkauteen. Siinä on kysymys Jeesuksesta. Jeesuksesta puhutaan muutamassa kohdassa Uudessa testamentissa Jumalan salaisuutena.
Kristuksen salaisuus, joka sitten tuli ilmi apostolisena aikana, tai silloin kun Jeesus syntyi ensin tänne neitsyt Marian kautta, ja hän syntyi tänne sen tähden, että hän sovittaa ihmiskunnan synnit Golgatan ristillä kärsimystyöllään, sijaisuhrillaan, verellään. Hän tuli pelastajaksi. Hän on tämä Jumalan salaisuus. Tunnustetusti suuri on jumalisuuden salaisuus. Ja Jeesus Kristus on oltava seurakunnassa sillä paikalla, että joka ainoa uskova ymmärtää, kuka Jeesus on. Hän on tämä minä olen, joka siellä jo toisen Mooseksen kirjan kohdalla hän sanoi nimensä Moosekselle. Mene ja sano niille egyptiläisille, että minä olen lähetti sinut. Ja Jeesus tuli isänsä nimessä ja hän tuli avaamaan meille Isän Jumalan kaiken tämän todellisuuden. Ja ajatelkaa, kun Jeesuksesta sanotaan, tämä pitää kaikkien seurakunnassa aina ymmärtää, että hän on, sanotaan Johanneksen 1. luvun alussa, että alussa oli sana. Sana oli Jumalan tykönä ja sana oli Jumala ja sana tuli lihaksi ja sana asui meidän keskellämme. Ja sitten sanotaan, että Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa ristille. Jeesus on tämä ja me seurakunnassa tahdomme edustaa tätä Jeesusta, joka on kirjoitusten täyttymys. Oikeaa Jeesusta, joka on Jumalan poika, kirkkauden Herra, taivaan ja maan kuningas, joka pian tulee takaisin noutamaan seurakunnan täältä tykönsä. Sitten hän luo ne ikuiset taivaat ja ikuisen uuden maan ja sinne me menemme sitten, olemme siellä hänen kanssaan ikuisesti. Me, jotka pysymme tällä oikealla tiellä, ristin kaidalla tiellä. Amen. Jeesus jääköön siunaamaan meitä taas. Amen.